laitokset on uusia, sitä maksetaan enemmän ja myöhemmin sitten vähän vähemmän. Mutta semmoinen 10 000 on sitä per laitos, mitä me maksetaan. Saako jatkokysymyksen lyhyen tähän? Niin kiinteistövero toki tiedetään ja ne on varmaan kaikilla tiedossa, mutta kun täällä ei ole mitään Nikulan tietoja, vaan taloustiedossa on 14 valmistunut tilinpäätöstä ja olette myyneet, eli liikevaihto on ollut 3 402 000 euroa, eli 3,4 miljoonaa, josta tehty yli puolet, eli 53,3% liikevoittoa, joka on summana 879 000 euroa, vajaa 2 miljoonaa. Paljonko tästä on maksettu yhteisöveroa? Ei tarvitse selittää, keltä ostatte, keltä ette. Tämä on vahvistettu liiketulos. Ja siitä mun käsittääkseni pitäisi yhteisövero maksaa, ainakin tällaisen nakkikioskin pitäjän, niin ei tähän pitäisi olla niin vaikeaa matematiikkaa. Vai ketjutetaanko nämäkin sitten johonkin veroparatiisiin, sitten nämä liikevoitot? Mä oon myös ehkä vähän väärä henkilö vastaan tähän. Luonnollisesti. Jos meidän talousihminen olisi täällä, mutta mun käsittääkseni siihen, että yhteisöveroa ei makseta, vaikuttaa se, että on velkaa ja sitten tehdään poistoja. Niin sit siinä tapauksessa, kun sitä velkaa on, niin silloin ei yhteisöveroa tarvitse maksaa. Liiketuloksesta nämä on poistettu jo. Vai ketjutatteko te nämä tulot Saksaan ja mihin teillä nyt onkaan Neitsytsaarilla sitten, mistä tää Poliaali ja mihinkä nämä tukirahat menee? Kertokaa nyt suoraan. Ei ole Neitsytsaarilla. Jos tulos on tuollainen, niin miksi pitää vuokrata maita? Mä luulen, että kyllä niitä moni myyskin. Ei tarvitsisi murehtia niistä betoniromuusta sitten, kun tuet loppuu. Kiitos. On sellainen tilanne, että täältä puolelta ei sitä oikeaa vastausta löydy, varsinkaan näin kaavakeskustelussa, niin toi taloudenpito ei ole ihan illan teemana, mutta Momensuussa oli 2 kättä pystyssä, silmälasipäinen mies oli toinen ja toinen oli, sinne sieltä hyvä. No niin. Ojosen Teemu tuosta aika liikeltä Kitulanmäkiä. Tässä kun hankekehittäjä kannusti tutustumaan näihin tieteellisiin tutkimuksiin, niin voisi olla ihan kohtuullista laittaa näitä vaikka suomenkielisenä. Ei se ole iso asia, että käännetään vähän kohtuutonta ehkä pyytää tutustumaan tämmöiseen tekstiin, mutta mä nyt tuosta yhden äkkiä lukasin ja olisi halunnut tästä kysyä tästä meluasioihin liittyvistä jutuista, että ne STM:n ohjeet ja mallit ei välttämättä tätä amplituudimoduloitua melua kaiketi käsittele, mutta tästä nyt reunimaisesta tutkimuksesta heti toisessa viimeisessä päätelmässä juurikin huomioidaan, että jossakin, tämä oli jo Japanissa tehty tutkimus, jossa myllyjä oli alle 3 megan myllyjä ja niistä 3/4 mittauspisteistä niin oli semmoisia viitteitä, että tämä niin sanottu AM-melu pitäisi huomioida. Täällä on viitattu lainsäädäntöä kehitettäessä, eikä tarkoittaa sitä, että tämä on 2014 tehty tutkimus. Ei tuosta melusta ihan kaikkia vissiin vielä kuitenkaan tiedetä, eikä pystytä malleilla laskemaan, mutta tämmöiset epävarmuudet kumminkin mun mielestä kannattaisi kaavoituksessa ottaa kuitenkin huomioon ja pikkusen kriittisesti suhtautua siihen totuuteen, mikä STM:ltä meille annetaan. Joo, ensin tuohon kielikysymykseen, niin se on kyllä totta, että noin englanninkieliset tutkimukset, niin, ja sitten varsinkin kun ne on tieteellisteksti, niin ne voi olla aika vaikeaselkoisia. Ja mulla itselläkin, kun mä niitä tankkaan, niin menee hetki ennen kuin sitten käsittää, että mistä on kysymys. Mutta sitten siinä tulee vähän niin kuin tämä kääntämisongelma, että sitten jos esimerkiksi minä nyt käännän sieltä jotain suomeksi, niin kuinka moni teistä uskoo, että olen kääntänyt ne sanasta sanaan, koska olen tuulivoimayhtiön edustaja. Että sen takia mun mielestä oli parempi esittää ne ainakin tässä tilaisuudessa alkuperäisenä, niin kuin ne on kirjoitettu. Tietenkin jos teitä kiinnostaa ja tuntuu, että ei kielitaito riitä, niin sitten mä voin toki yrittää kääntää niitä pääpointteja ja voidaan niistä keskustella. Sitten tämä amplituudimodulaatio, niin se on nämä ympäristöministeriön melumallinnusohjeet ja sitten nämä ohjearvot, niin ne on niin kuin pitkän ajan keskiarvoja. Ja se on totta, että
että näitä on havaintoja, että tämmöistä amplitudin moduloitua melu esiintyy, että siellä on niinku, että se vaihtelee tavallaan se melun voimakkuus. Ja sitten ympäristöministeriön ohjeissa on se, että siihen melun takuarvoon tulee lisätä 5 desibeliä siinä tapauksessa, jos se voimalatoimittaja ilmoittaa, että melu on amplitudin moduloitua siitä voimalasta. Voimalatoimittajat ei tässä tapauksessa näissä voimaloissa, mitä me ollaan käytetty, niin ilmoittaa, että se ei sitä ole. Ja tämäkin on vähän semmoinen, että me ei voida sitten lähteä siellä sooloilemaan, että sitten me laitetaan, vaikka he ilmoittaa, että sitä ei ole. Että niin kuin siinä mielessä näitä ohjeita on pakko noudattaa. Ja sitten tässäkin tapauksessa ehkä sit toivoo, että ne päivittyy, mutta tällä hetkellä tilanne on tämä. Ja se on totta, että meluhan on ja äänet semmoinen asia, että sitä voisi tutkia vaikka kuinka paljon ja toivottavasti tutkitaan vielä vasta edeskin, niin saadaan tarkemmat melumallinnukset vielä aikaiseksi. Että tässähän on aika monta vuotta aikaa vielä siihen ennen kuin oksivuorenkin kohdalla, kuokka mahdollisesti maahan sitten laitettaisiin, niin nekin toivottavasti ehtii sitten vielä päivittyä nuo ohjeet. Ja kaavan kannalta ehdottomasti tämmöinen oven suusta esitetty asia niin paperille ja sinne meitä kohde. Elena kyllä kirjoittaa näitä tietoja toki ylähäkki täällä samalla, mutta aina vain enemmän kuin pistää mustaa valkoisella. Seuraavana Luomanen. Joo. Vielä tästä melusta, että joku tässä niinku vähän haisee, koska jos ei ilmoiteta sitä AM-ääntä ollenkaan, vaikka se on ihan fakta, että sitä nämä myllyt tuotetaan. Toinen homma, mikä haisee, on se, että tuossa pöydällä on englanninkielisiä papereita. Ja mä ihan älylaitteella menin Googleen ja kirjoitin suomeksi. Löysin todella monta VTT-tutkimusta ihan näin pikagooglettamalla ja ilmeisesti ne puuttuu tuolta pöydältä. Ja oliko näin, että tuossa slaidissa oli se Nord 2000 malli? Se oli se iso malli, eli se vähän karkeampi. Kyllä. Ja tässä justiin minkä tutkimuksen löysin, niin VTT:n tohtori sanoi, että tämä Nord 2000 malli pätee 200 metriin. Ja mä tosiaan tekisin saman kannustuksen, minkä hän, että lukekaa näitä tutkimuksia. Ja jostain syystä tänne on valittu nämä. Ja Googlesta löytyy ihan meidän äidinkielellä paljon tutkimuksia. Itse ainakin pidän VTT:tä luotettavana laitoksena tuottamaan näitä tuloksia. Itsekin pidän luotettavana laitoksena. Hyvä. No kumma, kun ne ei ole tuolla pöydällä ne paperit. Se oli sinun. Kiitos. Mauri Sihto. Se mikä nyt itseä tässä koko hommasta niin vähän tökkää silmään on se, että tämähän ei ole kannattavaa mitenkään muuten kuin veronmaksajien tukirahoilla. Ja kun nyt ottaa huomioon tämän koko tilanteen, niin mehän ollaan Kreikan tiellä maana ja valtiolta loppuu rahat ja sitten loppuu myöskin tuki, vaikka nyt olisi niin kuin sanottu, että niin kuin vuosikymmeniä tulee tukirahaa. Ja sitten loppuu tukilinta ja käy niin, että ne jää myllyt, joilla ei tehdä yhtään mitään. Että näin mä uskon, että siinä käy. Siinä lisää mielipidettä. Sitten oli rouva taas sinulle. Niin siinä on sitten sekin, että vaikka nämä nyt sitten kehittyy ja tulee uusia tutkimuksia, niin voimassa olevat hankkeethan saa vetää vanhoilla. Ja se on se ongelma kanssa sitten, että oletteko te sitten niin ystävällisiä, että otatte ne uudet huomioon? Niin, sehän riippuu siitä suunnitteluvaiheesta, että mitä niin kuin siinä vaiheessa, kun kaavaa hyväksytään tai rakennuslupia hyväksytään, niin mikä siinä kohtaa on niin kuin sitten se ohja-arvo. Että tässä nyt varmaan rakennuslupien hakemiseenkin menee kuitenkin jokunen hetki. Sitten haluaisin ottaa vielä ilmainen kunnalle, että minkä takia ilmainen kunta kaavoittaa näin lähelle, sitten kun on niin monia muita kuntia tai on myös valtioita, jotka on määrää, että ei niin lähelle asutusta. Että kun siinä oli esimerkiksi joku jään niin lentämisvaara, niin oli laskettu vain kaavassa, että 200-250 metriä. Ja useassa tutkimuksessa, Tanskassa oli tehty oikein niin semmoinenkin tutkimus, että oli oikein laskettu jääpaloja paikalla, että päästy siis oikein todella perusteelliseen tutkimukseen ja oli huomattavasti paljon matalampia ja
pienempivoimaisia tuulivoimaloita, niin siellä oli päästy sitten, että tuommoinen 400 metriä. Ja sitten oli tuo Rauman kaupungin teettämä tutkimus, jossa puhuttiin sitten, se oli niin kuin laskelmatyyppisesti tehty, niin siinä oli, että 600 metrin päähän jääpaloista tippuu 90%, mutta prosentti vielä lentää yli 800 metriä. Että sekin kyllä hiukan huolestuttaa olla talvella siinä puolen kilometrin vajaa kilometrin päässä, että mitä sieltä sitten tosiaan lentää, ja toinen justiin on se onnettomuustilanteessa kanssa 100 metrien päähän, että minkä takia Ilmajoen kunnan on pitänyt ne kaavoistaa näin lähellä, miksi se Ilmajoen kunta on esimerkiksi tehnyt siihen jotakin pelisäännöt olisi paljon selvemmät, jos siinä olisi niin kunnon etäisyydet. Nyt on tosiaan joku tuumas, että on mylly suurin piirtein hyvä, ettei niin torpasta läpitte, mutta että eikö olisi ollut reilumpaa, kun olisi ollut niin jonkunlaiset etäisyydet. Tämä hommaahan tästä nimenomaan ollaan tekemässä, ja tämäkin ajatus paperille ja lautakuntaa kohdin, niin tulee käsittelyyn mukaan. Tai se vastaa varmaan itsekin tästä. No oikeastaan voin vaan toistaa saman, että tässä ollaan kaavan alkuvaiheessa, ei vielä ole kaavoitettu. Mitä rajoitteita niin myllyt aiheuttaa, niin millä alueella liikkumiseen, metsästämiseen, metsätöiden tekemiseen ja muuta? Joo, eli rakennusaikanahan se on suunniteltu, tässä nyt pitää nyt pilkkoa tähän ajallisesti niin muutamaan. Eli meillä on suunnitteluaika, jolloin ei ole mitään rajoitteita, että siellä saa liikkua ja marjastaa ja metättää niin kuin on. Ja sitten meillä on rakennusaika, jolloin se on työmaa-alue, ja silloin se on rajoitetumpaa liikkuminen siellä alueella, mikä on ymmärrettävää, koska meidän pitää sitten vastata sitä työmaan turvallisuudesta. Ja sitten on se toteutusaika, jolloin sitten siellä saa liikkua, aluetta ei ahdeta eikä mitenkään, ja teitä saa käyttää vapaasti ja metsästä ja muuta. Tästäkin ollaan neuvoteltu maanomistajien kanssa, ja miten siellä sitten menetellään. Oliko joku? Mulla oli tuohon jääheittoon oikeastaan vielä kommentti siitä, että sitä pystytään aika hyvin mittaamaan nykyään, että minkälaisissa olosuhteissa sitä jäätä muodostuu. Ja sitten niinä aikoina sinne voidaan sitten toteuttaa varoitusjärjestelmiä, jotka varoittaa siitä, että siellä saattaa sitä jäätä olla. Jos se on se koti sitten, niin tuleeko sitten hälytyslaite siihen kokonaan sitten tiedetään, että ei se Siihen mä en nyt osaa vastata, kun meillä ei ollut sellaisia hankkeita, missä olisi ollut puolen kilometrin päässä taloja, niin tämä ei nyt ehkä Oksikorta välttämättä koske. Ilmavalvontalotat uudestaan käyttöön. Ja tällä hetkellä on täällä 4 puheenvuoroa rivissä, ja oliko rouvan puheenvuoroa käytetty vai oliko? Mä olisin jatkanut vielä, vielä se, että kun sitten tässä vähän niin kuin väheksytään sitä Nikulan kertomaa asiaa, niin sitten tuntuu myös kummalliselta se, että meidän pitäisi uskoa esimerkiksi Katrin sanomaan, että kun Katri on soittanut johonkin tänne ympäristöministeriön tuulivoimaneuvontaan, ja sieltä on nyt sitten Katrille kerrottu niin hyvä tieto, että ympäristöministeriön nämä kaikki lausunnot on niin kuin jo ihan niin kuin, että se oli se sosiaali- ja terveysministeriö. Se on niin kuin, ympäristöministeriön alaisessa lausunnossa on niin kuin joka ikisen ministeriön teksti. Niin, no siis sen takia sanoin, että on niitä tutkimuksia DTT ja muita, niin lukekaa niitä. Sehän oli juuri tämä Dennis Siposen, joka voi kyseenalaistaa meillä, että melumalli, sitä on DTT. Joo, se on yksi. Tämä on aina todella hyvä. Joo. Seppo Mittikoski oli hyvä. Niin kuin ehkä yhtiön edustajalle. Tässä tuli nyt esiin, että on tehty sopimuksia maanomistajien kanssa. Suunnitteluajalta maksetaan jotakin. Ja on riittänyt nyökkäät vaan, niin oletan, että nyt olette lähteneet riskeillä maanomistajien kanssa riskeillä. Eli jos rakennuslupaa tai kaavaa ei tule, niin that's it, rahat eikö näin? Joo, kyllä, eli suunnittelulain korvauksia niin ei makseta takaisin toimijalle. Eli me maksetaan siitä, että me saadaan suunnitella sille alueelle. Ja tämä osoittaa myös sitä, että toimija sitoutuu tähän hankkeeseen, että se aiheuttaa kuluja meille. Ja heti kun on sopimus tehty, niin me aletaan maksaa sitä
osittain sitä suunnitteluajan korvausta. Mutta vielä näin kunnalle merkitse mitään. Me ratkaistaan aikana se rakennuslupa-asia, kaava-asia tästä teidän soppeista riippumatta. Hyvä. Veijoinhan saa siitä kun maksaa. No niin, no joo. Seuraavaksi sitten oliko Siitto? Ei ollut Siitto. Mieshenkilö, mutta vaihto, ole hyvä. Joo, sen verran kysäisin, että kun nyt kuuluu ympäri Suomen näitä, että kun on joutunut lähtemään niin talouskansa ja jättämään sen uudenkin kodin sinne, kun siellä on pystynyt asumaan. Onko tässä kellään niin mitään korvausvelvollisuutta, että jos siellä on velkana ihmiselle taloa ja pitää lähteä sitä pois, ettei se pysty asumaan tämän rebellien tähän, niin onko se sitten niin, että se asukas on se pieni paha siinä, jotta sen pitää lähteä ja ne rebellit saa pyöriä? Siinä kohtaa varmaan mitataan, että ylittyykö nämä ohjearvot. Ja jos ohjearvot ei ylity, niin periaatteessa ei siinä ole silloin juridista vastuuta tehdä kenelläkään mitään. Sitten eri asia sitten, että mitä sovitaan niin kuin henkilökohtaisesti. Että... Mä vaan luulen korvallakin, jos se kylä joutuu sitä hiljenemään, niin eiköhän ne rebellit panna pimeään. Seuraavana on Ramila. Joo, vähän Näytätkö se lentokenttädian hetkeksi aikaa? Katsomme vähän enemmille tehtäville. Joo, eli täällä on nyt tullut puheeksi tämä Nikulan tilaisuuden Annin kyseenalaistus. Ja nyt täällä tietysti toimijoita kyseenalaistetaan, heillä on omat intressit tietenkin ja hyvä niin. Mä korostaisin hyvin vahvasti nyt sitä, että kyseenalaistakaa kaikkea tietoa ja miettikää, että mikä on mahdollisimman riippumaton tietolähde, mitä te voitte etsiä. Ja, mä tuossa Sippolan Kaisan kanssa juttelinkin jo tänään vähän, että meidän olisi varmaan syytä laittaa tuo ympäristöministeriön rahoittama neuvontapuhelimen yhteystiedot paikallislehteen ja vaikka nyt kunnan nettisivuillekin, koska ymmärrätte sen, että jos on verovaroin, julkisilla varoilla rahoitettua neuvontapalvelua, niin sen riippumattomuuteen, jos ei voi luottaa, niin sitten ei voi luottaa mihinkään. Ja sieltä voi kysyä, siellä Nikulan tilaisuudessa esitettiin, että tulee 8-jalkaisia lampaita ja ultraäänet, vaikka itse laskin, että 1/400 on äänitaso siitä, mitä on kuulokynnys ja kuulokynnyksen ylittävä infraääni on todettu haitalliseksi, niin se on nyt aika kaukana, jos on 1/400. Voitte kysyä tätä sieltä ympäristöministeriön puhelimesta, että onko näistä äänistä haittaa ja kaikkea mahdollista, mitä tulee mieleen ja mitä epäilette, että nämä toimijat ei anna teille riittävää tietoa, niin sieltä kysymään, niin sitten tällainen niin kuin turha niin kuin epämääräisen tiedon pohtiminen, että mikä on totta, niin se vähän helpottuu ja silloin pystyy pureutumaan näihin kaavanlaadinnassa oleviin keskeisiin kysymyksiin, että mikä on niin kuin oleellista teidän kannalta siellä, missä te asutte, niin mikä niin kuin on sellaista, mikä kannattaa oikeasti ottaa huomioon. Ja tosiaan jos tuossa vielä siitä Nikulan tilaisuudesta jotakin kaikuja, niin se ei nyt kuulu sinänsä tämän tilaisuuden antiin, mutta toisaalta kuuluu, kun puhuttiin siitä, että ne on Santavuoren myllyt, että onko niissä tällä hetkellä täysi niin kuin käyttöaste päällä, että nouseeko kenties niiden melutaso tästä nykyisestä, niin mä soitin tälle työmaapäällikölle ja kysyin, että mikä siellä on tilanne, niin kyllä hän sanoi, että siellä on täyskäyttöaste tällä hetkellä ja
jos jotakin tapahtuu, niin korkeintaan melutaso laskee, koska siellä optimoidaan lapakulmat ja se koneisto tekeentyy siinä, niin kuin tiedätte, että rattaat hioutuu käytössä vähän niin kuin uudessa autossa, että suositellaan vähän niin kuin kevyempää ajoa, mutta tosiaan nämä ajetaan kuitenkin sillä täydellä teholla. Ja siellä oli niistä tieasioista ja kaikista puhetta, niin sinne luvattiin, että 0,16 murske tulee saman tien, tai siis lähiaikoina, ja suola oli tullut jo, ettei pölyä enää, että kyllä nämä näitä hoitaa, mutta joo, oikeastaan tässä niinku tärkein viestini, että kyseenalaistakaa ja ettikää luotettavaa, riippumatonta tietoa, niin sillä pystyy analysoimaan ja tekemään parhaita mahdollisia kommentteja tähän kaavaluonnokseen. No niin, nyt päästiin siihen vaiheeseen iltaa, että tämän tilaisuuden keskusteluosan alussa kunnanjohtaja peräsi toimittajia täältä ja todettiin, että Ilmiökelehdessä oli toimittaja Juha Mäenpää näytti saapuvan paikalle, niin nyt varmaan kuullaan myös se, että periaatteellinen lupa kuvata tätä tilaisuutta antoi tilaisuuden henkilöt, mutta se oleellinen seikka jäi se epäselväksi tälle yleisölle, että mihinkä tätä nauhoitusta tullaan käyttämään. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tiistain tilaisuus pyydettiin kuvaamaan. Ja silloin kun kuvattiin tiistain tilaisuutta, niin siellä olleita ihmisiä sanoi lukuisia, että olisi hyvä, että tämä saataisiin kuvattua nämä kunnankin järjestämät tilaisuudet. Eilen kysyin luvan siinä tilaisuuden alussa ja ihmiset sanoivat, että sehän on hyvä, että mahdollisimman moni vaan näkee sen, että se saadaan YouTubeen. Että on tarkoitus laittaa YouTubeen tämä. Ja itse aion ainakin jakaa sitä linkkiä eteenpäin. Ja jos tämä yleisölle kelpaa tämän selitykseksi filmin etenemisestä, niin miltä se kuulostaa? Jos se kuulostaa hyvältä, niin näyttäkää nyt jollain ilmeellä, mikä on teidän mielipiteenne. Tilanne hallinnassa ja voidaan jatkaa. Oliko kysymyksiä vastauksia juuri menossa? Vai jatketaanko uusilla kysymyksillä? Eli Ramin puheenvuoron jälkeen on nyt sitten menossa numero 14, hetkinen Rappo. Niin, no itse asiassa mulla oli vähän sama asia kuin Ramilla, että juuri sitä, että puolueetonta tietoa, että minun mielestäni nyt tässä ei ole pelkästään me kuntalaiset ja sitten niitä, jotka on kaavoittanut kunnan edustajat, vaan tässä on myös aika vahvasti tuulivoimayhtiön kanta koko ajan esillä. Joo, se on esillä sen takia, koska me ollaan tässä Oksivuorella. Se täytyy muistaa, että me ollaan Oksivuoren hanketoimija. Me tässä samalla esitellään, että mitä tähän mennessä on Oksivuorelle suunniteltu, niin sen takia me ollaan täällä paikan päällä. Joo, tietenkin, mutta se, että tässä tulee vähän tällaista, että torpataan sitten jotakin muita on vähän sellaista oman edun tavoittelua. Kaavoituksen puolesta ehdottomasti niin päin asia ajateltava, että kaikki tieto, mitä te haluatte meidän tietävän päätöstä tehdessämme ja esitystä valtuustolle tehdessämme, niin se on meille tärkeää. Nämä toimijoiden asiat on sitten erikseen ja he ovatkin keränneet pitkän listan asukkaista ja keskustelevat näistä, mistä tässäkin nyt paljon on keskusteltu, mutta en ole lähtenyt sitä rajoittamaan millään lailla, koska he ovat täällä. 15 Palmu, ole hyvä. Joo, annan yhden YVA-henkilön asiantuntija kertoa itselleni sellaisen asian, että se on nyt aika joko seuraava valtuuston kokousvuonna, niin sillä päätetään. Jatketaanko vai ei? Ei varmaan vielä tätä asiaa, koska tämä on niin varhaisessa vaiheessa. Meillä lautakunnassakaan ei ole tietoakaan vielä, koska tämä tulee lautakunnassa. Se on hyvä asia sitten, jos ei ole vielä joko tai. Toukokuun loppuun asti on mielipiteiden jättämisaika ja me tiedetään jo nyt lautakunnan taustatietona teillekin, että määrättyjä lausuntoja meille tulee vielä kesäkuun puolellakin, että kyllä se menee kohtuu kauas ennen kuin se on lautakunnan kanssa käsittelyssä. Sitten täällä on hetkinen,
hyvä, että pysyi tähän junassa mukana. Eli 16, se oli parrakas mies siellä oven liikkeellä. Joo, Rasvaano Ilman Huissin Peräkylästä. Operoijalle, mikä on pääliikentöintisuunta työmaalle, Kiikeri vai Huissi? Saatko karttaa sieltä? Ja sitten mullakin on täällä 2 erimoista karttaa, mutta niissä on tuulimyllyt eri paikkoja. Joo, ne oli ne 2 erilaista ehdotusta. Joo. Niin sen takia ne on vähän eri paikoissa siellä. Mä en tiedä, onko tää vähän varhainen vaihe vielä sanoa, mutta Joo, ei ole vielä päätetty mitä reittiä piti kuljetaan. Ja tää voisi olla yksi semmoinen asia, mitä sitten muun muassa myös lähiasukkaita. Näiden varsilla on huomattavasti enemmän väkiä sitten kuin näiden tuulivoimalla alueella. Jommalta kummalta päin, koska todennäköisesti ei ole 2 mahdollista. Sitten TV-häiriö. TV-häiriö, joo. Niitä on esiintynyt ja niihin on tekniset ratkaisumahdollisuudet, että vahvistaa signaalia tai sitten asettaa sellainen erillinen signaalivalmiste. Onko se vastaanottajan TV-omistajan ongelma vai teidän? Meidän näkemys on se, että se olisi Digitan tehtävä, mutta siitä keskustellaan tällä hetkellä, että kenenkä vastuulla se on. Joo. Kuka maksaa? Niin. Joo. Eikä maksa? Tällä hetkellä keskustellaan siitä, kuka maksaa. Voimalinja sijainti, siitä oli jo juttua tuossa, siitä ei kukaan vielä tiedä Taivahallista. Ja kuinka valituskohdat kohdennetaan näissä myllyissä? Kaavasta. Kaavasta. Kaisa varmaan osaa vastata tähän. Niin tässä vaiheessa ollaan vasta luonnosvaiheessa, eli nyt pyydetään niitä mielipiteitä. Sitten kun jos tämä kaava etenee, niin seuraavassa vaiheessa on ehdotus ja se tulee taas kuultavaksi ja näytille ja siitä on mahdollisuus tehdä muistutus. Ja sitten kun tätä on pyöritetty niin kauan, että se sitten hallitus ja valtuusto voi hyväksyä sen, niin sitten edelleen valtuuston päätöksestä sitten vasta pääsee valittamaan. Että sitä ennen pitää vielä keskustella ja tehdä näitä muistutuksia. Minkämoinen se on sitten se koherentaminen sitten, että jos on jostakin tietystä myllystä valittaa, niin millä lailla se rekisteröityy, että se koherentuu justiin siihen? Se on tuolla, mikä on 30 kilometriä. No se voi tietysti vaikka karttaliitteellä esittää sen, että minkä haluaa pois. Nämä paikat. Niin, sitä täytyy miettiä, että miten se, mutta myöskin kartta on ihan selvä, että silloin kun sen karttaan osoittaa, että mikä se paikka on, niin se on aika yksiselitteistä. Sitten operoija varmaan tietää, että mikä tulo koneitosta kallioon värin. Kauasko ne kantautuu, mitä ne tekee pohjavesille, yksityiselle kaivoolle. Joo, eli varmaan osaan ehkä parhaiten vastata tuohon. Eli näitähän ei perusteta hyvin suurella todennäköisyydellä niin peruskallioon, vaan siihen pistetään massapaitoa. Eli ei pitäisi tulla peruskallioon mitään värinää. Juna menee tuossa, täällä klasit helällä. Eikä olla peruskallio siinä. No tuulivoimalla ei myöskään ole junaa. Ei ole. Se on vähän erilainen. Mutta ei se ole voimat on sielläkin kysymys. Joo, ei ole havaittu ainakaan tuolla meidän Mäkikankalla tai Jokelassa, että olisi ollut tärinää tai vaikutuksia pohjaveteen tai muuta. Sitten tästä jään muodostuksesta, sitähän tulee sinne. Sitten jos tulee sellainen henkilö on lähistöllä, tulee jääpala päähän, henki pois. Oma vahinko on ilman muuta, sen jäädään sitä murehdutaan. Mikä vastuu tässä on kellekään? Onko mitään? No siis se mitä minä tiedän tästä jäänlentämisestä ja minä voisin pyytää meidän top managereita, yleensä
mitä se jää on, se on semmoista hileyttä, kun siihen pistetään semmoinen lämmitysjärjestelmä tai muutenkin. Et se on enemmän semmoista hilseilevää se lumi. Että minun käsittääkseni tämmöinen lentävä jääpala on erittäin epätodennäköistä. En osaa tähän vastata, en ole asiantuntija, mutta voin järjestää tämän tiedon kyllä, että miten sitä jäätä lentää, koska meillä kuitenkin rakennus- ja hallinnointipuolelta on näitä henkilöitä, jotka tietää. Joo. Niin tämä sitten, että jos se jollekin sattuu, jotta onko se sen operoijan vastuulla, koska sieltähän se lähtee. Rekasta lähtee pyörä ja se tulee henkilöautoa päin ja sinne kuollahan, niin se on se rekan vastuu, jos se saa ihan kiinni. Tässä on todennäköistä sitten, että jos havaitaan, että tämmöinen riski on olemassa, että se on suuri, tämäkin on semmoinen, mikä hyvässä arvioidaan myös. Niin, kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin on nykyään teknologioita ja pystytään niin kuin säätietojen perusteella tarkkailemaan niitä aikoja, kun sitä jäämuodostusta on. Sitten lavoissa on lämmitys ja sitten jos näyttää siltä, että sinne alkaa sitä jäätä muodostumaan, niin sitten voidaan kehittää sellainen varoitussysteemi, joka myös varoittaa siitä, että nyt ei kannata mennä ehkä ihan lähelle noita voimaloita, niin sitten siinä tapauksessa liikkuminen siellä on omalla vastuulla. Tuleeko sinne sitten sellainen piip, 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 17 kilometriä kuuluu? Se jää nähtäväksi sitten. Sitten sieltä ovetusta ole hyvä. Siinä juuri, joka... Joo, Ylirannuston Pekka. Sen verran vain tuosta ilmatila-asiasta. Siinä vilahti yksi dia vähän, meni ohi silmiä, niin voisiko näyttää sen? Liittyykö se Rengonharjun toimintaan vai mihinkä? Jos käsittääkseni tämä on Seinäjoen lentokenttä ja sen lähestymismenetelmä, eli me selvitellään, miten tämä ilmatila-asia saadaan ratkaistua ja siinä voi mennä, varmaan luulen, että menee tässä kesälomien yli, että saadaan vastauksia tai ratkaisuja tai sitten voi mennä pitempiä aikaa. Nuori mies siinä, ole hyvä. Muilu Ville tuosta Jumoonstieltä. Mä kysyisin sellaista asiaa, että onko tuossa otettu suunnittelussa huomioon maatalouseläinten, lehmien ja hevosten mahdolliset terveyshaitat? Ei muuta. Ei ole tietoa siitä, että kaikki mitä toistaiseksi on saanut tietää, niin kotieläinten ei pitäisi kärsiä näistä. Meillä on jos referenssinä voi sanoa tuolta Kalajoen Jokelasta, niin siinä on lähellä paitsi minkkitarha, niin aika iso sikala myös. Että sieltä ei ole toistaiseksi mitään kuulunut ja toivottavasti jos ikinä mitään oireita tulee sijoille, niin kuullaan siitä ja sitten toimitaan asianmukaisesti. Meillä on hevosia aika voimakkaasti tuuleen, että on aika hetkiä otuisia. Yleensä kyllä ihan varmasti takuuseen kyllä tuostaa. Tästä kysyisin, kun tämä on nyt tällä kuulla, tämä toukokuulla tämä palaveri, minkä te pidätte lähiasukkaille, eikö? Niin sielläkö saa sitten myöskin sanoa se, jota mistä niin kuin haluaa valittaa? Joo, ennen kuin tästä tilaisuudesta kukin lähtee minnekin, ja meilläkin, jos me halutaan seuraavaan junaan, niin pitäisi lopetella varmaan 10 minuutin sisällä. Niin semmoisia pointteja, mitä nyt on koonnut tässä, niin olisi pohjavesi, sitten on nämä kuvasovitteet, Nord 2000-analyysi, TV-häiriöt, sähkönsiirto ja oliko jotakin muuta. Et niinku me voitaisiin valmistella semmoinen esitys ja mahdollisesti tehdä jos me vaan ehditään nyt tuon Nord 2000 siihen asukastilaisuustapaamiseen ja me saatiin nyt näitä listoja täältä ja siellä nyt näyttäisi olevan karkeasti tommoinen, mitähän tuossa voisi olla, 40 nimeä. Sinne saa tulla kyllä sitten muutkin keskustelemaan nimenomaan Oksivuoren osalta. Mä haluaisin siihen listaan vielä semmoisen kysymyksen, että miten se vaikuttaa kiinteistöjen hintaan ja kuka korvaa? Että jos mä otan arvion nyt ja sitten kun on mylly puolen kilometrin päässä, niin ostaako sen talon vielä joku? Ja ottaa tutkimuksia tästäkin mukaan sitten. Hyvä. No niin,
Ilta on kulunut 2 tuntia umpeen suurin piirtein. Meillä on vielä 2-3 puheenvuoroa täällä jäljellä. Ja tai oikeastaan ollaan ylitetty se aika, jos 8 piti tämä tilaisuus niin sanotusti. Mutta vaihdetaan mies, ole hyvä. Joo, mä olen Heikki kanssa. Semmoista vain kysyisin, jotta mistä otatte tuohon tienrakentamiseen materiaalit? Paljonko se vaikuttaa näiden lähialueiden maisemiin ja muihin? Ja se toinen, että montako Oksivuoren tuulimyllyä on tilauksessa? Joo, eli tien rakentamiseen niin ei ole vielä paikkaa katsottu, mutta siis maa-aineksena kannattaa ottaa mahdollisimman läheltä, mitä on mahdollista. Ja yhtään laitostahan ei ole laitettu vielä tilaukseen, eli tässä nyt on tämä, pitää vielä kerran muistaa, eli tässä on kaavaluonnos. Te olette kaikki täällä paikalla, oikein hyvä, että olette, annatte siitä palautetta ja sitten me siirrytään, ne palaute otetaan huomioon siihen ehdotusvaiheeseen. Juuri näin. Ja sitten me saadaan luvat kuntoon, hyvä kuntoon ja sen jälkeen me aloitetaan rahoitus, eli me haetaan tälle hankkeelle rahoitus. Ja me siis todellakin itse kustannetaan nämä ja otetaan se riski siitä hankkeen onnistumisesta. Ja siinä vaiheessa me osataan sanoa oikeasti, kun meillä on rakennusluvat kourassa, että mikä se määrä on. Eli ensin kaava, sitten luvitus, sitten rahoitus, sitten toteutus, käyttö, ylläpito ja näin poispäin. Eli tässä menee vuosia vielä. Tuossa käytännön kokemuksista eläimistä voi kuulla, niin tuntuvat houkuttelevan isosarvisia hirviä. 3 vuoden kokemuksella ei viime syksynä ei aikaisemmin ammuttu 10 ja 12 piikkisiä hirviä myllyä mielessä sillä alueella. Mitä on nyt? Faktatietoa niinkin päin. Edellisessä iltakeskustelussa arvuuteltiin porojen osuutta, että pitääkö niitä hommata tänne kaikki muut eläimet katua. Viimeinen puheenvuoro tälle illalle. Joo, niistä kiinteistöjen arvoista muissa on jonkun tutkimuksen Massachusettsista USAsta, että ei ole merkittävää kiinteistöjen oletan, että on tanskalaisilla ja saksalaisilla maatiloilla se on yksi tuotantohaara, että tuotetaan tuulivoimaa sinne maatalouden yhteydessä, niin oletan, että sieltä on aika laaja kokemus ja maatilat on lopettanut niitä tuulivoimaloiden rakentamista. Vähän eri sektoruokan voimalla ja maatilan voimaa. No niin, nyt ollaan päädytty tällä illalla tällaiseen lopputulokseen asioissa. Mielipiteet edelleen paperille ja teknistä aulakuntaa Kaisa Sippolaa kohden. Nämä otetaan huomioon ja ehdottomasti tilannehan on se, että nyt te vaikutatte tähän tulevaan päätökseen ja jokainen se kaivaa asioissa yleensä kestää kauan. Siellä palaverissa saa sitten esittää sen hallituskuvauksen sieltä perehtyvästä, miltä ne näyttää. Siihen asti ei varmaan ehditä, mutta voidaan sillä samalla keikalla tulla ottaa se kuva ja lähettää vaikka sähköpostilla sitten. Joo, ja me katsottiin kalentereja tässä, niin 24.5. kävisi meille, eli mä ehdottaisin tätä päivää Oksivuoren tämmöiselle seuraavalle palaverille, jossa voin keskustella näistä, että meillä on riittävästi aikaa, niin laittakaa ylös se ja rauhatkaa tilaa. Ja todennäköisesti niin tässä tilassa se tilaisuus pidetään myös sitten. Ja onko se päivällä vai illalla? Iltatilaisuus. Ja 24.5. Ja se on tiistai. Tiistai. Ja aloitellaanko me vaikka, olisiko kello 6 hyvä? Illalla 18. Niin, siinä pääsitte Oksivuoren alueelta sekä toimijat että lähialueet asukkaat päivämäärästä yksimielisyyteen, niin te jatkatte siltä sektorilta. Me jatketaan ensi viikon tiistaina tämän kaavakäsittelyä. Mutta mikä 3 alueesta silloin on, mutta joka tapauksessa silloin jatketaan tässä salissa kaiken kaavakäsittelyä. Kaikille ja kiitoksia aktiivisesta keskustelusta. Kyllä tämä montako myllyä tekisi.
Se on aivan lumonluttava mylly. Joo, tämä oli kans luettava tällä. Joo, Suomen sana. Joo. Päivä. No. Ah joo. Se oli päivä. Joo.